right there. Back ahead now comes Sidney Crosby. Crosby tries to dance through. Miller guides it away to the corner. Crosby up with it there. Punched along to Jerome McGinley. Crosby scores! It's over! The gold medal! But they are devoting all their energy to this game, both teams. On the tie-up, it is fair, but it came back to Yandel. Saarijärvi keskitalo tulee jo jäälle. Kapanen siellä edelleen pysyy. Tällä hetkellä Saarella kiekossa pelaa kiekon kulmaan Kapaselle. Kapanen, se voisi olla se ratkaisija nimi tänään. Kapanen ei voi. One along but can't get out with it. Follow up from Markov. Very careful trying to play it a second time. Can't do it. Here's Sandoval moving in. Score! That cleared ahead by Foligno. And Foligno for the Penguin line. Shoots, he scores! And pitched aside by Holtby. Carlson off ward, kept alive. Letty a shot, all directed on goal. Score! Tavares! Tässä hyökkäyksessä Donskoi. Tieni. Donskoi tulee läpi kiekon kanssa. Donskoi on kanssa Ruotsin kansalainen on syntynyt Holvekissa, Tanskassa, lokakuussa 1994. Teräväinen päätyyn, Lehkonen, taustalta tulee Ristolainen. Ristolainen ajaa lukulle ja yrittää ottaa Kekkoon maalissa Rafu Ristolainen. And back, watched by Seabrook, who blocked it. Ovechkin tried to follow up.